jätkää lakoo ihan hirveetä vauhtia. Terve vaan. Säikähitkö? Toista vähän säikästä. You're so sure about that, mate. Gears of Manhunt. Siihen tää nyt vaan muuttu. Sorry. Oh! You didn't see that one coming, did ya? Ei hitto mikä mansion. Kattokaa minkälainen lukaali, herranjumala. Okei, okay, save point, save point, save point. Näin. Okei, okay, ketä on missä? Siellä. Oh! Wow! Nää yrittää tappaa mut nää jätkä. Mä vaan puolustan itteäni, herranjumala. Siitä tulikin mieleen, että itse asiassa nytten on muuten kuulumisia, mistä olisin voinut kertoa, mutta en kertonut jostain syystä. Mä oon nytten viime viikonlopun vietin Jyväskylässä KST:n järjestyksenvalvojan peruskurssilla. Toisin sanoen tämän kurssin jälkeen mä voin 5 vuoden ajan toimia portsarina baareissa ja kaikenlaisissa muissa tapahtumissa järjestyksenvalvojana. Ensimmäistä kurssista oli teoriaa nyt noin ensimmäiset 2 päivää ja siis niinku sitä lain määrää, kaikkia niitä lakeja mitä meidän pitää tietää, niitä on paljon. Myöskin justiinsa siksi, koska järjestyksen valvojana niin meillä tulee tapauksia, missä me joudutaan puuttumaan ihmisten perustuslaissa niinku annettuihin perusoikeuksiin. Niinku vapauteen liikkua missä haluaa, sananvapauteen, koskemattomuuteen ja sen semmoiseen. Se ei enää ole niitä aikoja, että ainoa ohjeistus oli vaan, että joo, jos joku tulee tänne ja se ei miellytä teitä, potkikaa se vittuun. Se ei enää mene niin. Ikävä kyllä. Yeah, totta. Hitto, näitä on paljon. Näitä on ihan saatanasti. Ei hitto vie, jos tulee mun takaa ja tosta yhtä aikaa, niin mä oon kusessa. Naurakaa vaan. Mä hakkaan teidät kaikki. Oh. Niin, just kuolin sanomassa. Okei, okay. Ei sitä kautta. Haluuks kuka tulla käymään täällä? No niin, hyvä. Dead. Oh, no niin, asia. Tänne vaan. Mä otan nää panokset tästä äkkiä näin vaan. Lataan tälleen kivasti ja... Sit taas vaan jonossa kaikki ovesta sisään ja sit kaikki vaan makaamaan samaan muotoon lattialla. Oh. Nice. Hiljaa hyvä tulee vai miten se meni? Joo, joo. Ja se johtaja jäbä on ihan tossa. Sinä vippi ja sen lähisuojamies vai ketä siellä riehuu? Hey, get back here, goddammit!
I'm gonna kill you and you're gonna like it. Motherfucker! Oh shit. Nyt olikin useampi. Mä luulin, että oli vaan kaksi. Nythän mä nolasin itteni. Noin, se oli siinä, viimeinkin, Jumalan kautta, että voi mennä kauan. Noniin, ja nyt se tulee vielä joitakin, tuleeko? Okei, viimeksi tuli. Hyvä. Siis, herran Jumala, ette uskokaan, miten monta kertaa me joudun oikeasti tulemaan tähän. Mä tulin tähän huoneeseen, mä niinku sain nämä tyypit hengiltä. Siis yksi jätkä, jolla ei ihan minimi HP:llä yhtäkkiä tappaakin mut. Made me mad. Noniin, hyvä. Nyt pitäisi keksiä vaan jotenkin päästä tonne kellariin vielä. On aivan sata varma, mistä sinne mennään. Ei tää takaa kuitenkaan, tää ei oo mikään Resident Evil. Mitä? Mikä siinä? Ah, joku jännä juttu. Ei täällä, okei. Se olisi kaiketi ollut helpoin tossa vaiheessa tappaa. Mä olisin vaan niinku burstannut huoneensa ja ampunut kaikilta päät paskaksi. Okei. Tänne? Ehkä. Tää hemmetti, tää on iso tää kartano. Mitäs täällä? Okei, täällä ei oo mitään. Onks tässä sama keissi? Viestu vaan tämmöselle sairaan siistille sisäparvekkeelle, jollainen myös pitäisi olla mun kämpässä, jos mä ikinä niinku saan semmosen hulppeen asunnon. Sisäparveke pitää olla, se on vaan semmonen juttu, mistä niinku, jos mä ostan talon, mikä on niinku kallis, niin siinä on pakko olla sisäparveke. Okei, tässä on tämmönen vaan täysin pointless syvänne. Siis tän chapterin läpimenemiseen on mennyt niin kauan, että mulla niinku koskee nää kuulokkeet jo päähän. Okei, joo, eihän täällä kellarissa oiskaan ollut kupjumaan kautta sirppi ja medsejä ja voi hitto, kun ois... Kun olisi älynyt tulla katsoa tänne, niin olisi ollut koko hoito helpompi. Joo, no niin. Missäs täällä nyt on se juttu? Eikö hetkinen, eihän mä oon lähimaillakaan sitä. Eikö... Nyt se basement, nyt se basement. Hehehe! Mä oon juossu väärään suuntaan! Ei hemmetti soiko. Ei se on näin vaikeeta, come on. Se on nämä näin vaikeita. Kyllä se nämä nyt vaan on vaikeita mulle. Ja cash on ihan loppu. Kattokaa, stamina-palkki on ihan lopussa. Noniin, tänne. Nähdään valtavat rappus, mitkä menee alas, mitä mä jostain syystä en huomannut. Varmaan siitä, kun... Ai, täällä on tyyppejä. Wow, okei. Tuus tänne. Tapanustu. Yeah, there is. Sector is dead. Fucking faggot. Okei, täällä oli toinenkin. Jos ihan väärin muista. Get in here. Mun mielestä oli toinen. Onks mä vaan hullu? Kyllä täällä on. Ai hitto, näitähän on monta täällä.
Okei, joo, tuu sä vaan tsekkaa tänne yksin, käydät selkäs, niin mä räjäytän sen rautalangalla pois. Oh, fuck, fuck! Mee vittuun sit! Noin. Bitch, smäkki vaan naamalle. Rynkää. Noin. Okei, sitten otetaanhan no chances. Näin paljon HP:tä täällä. Mitähän käy, jos vaapun noin? Nothing. Okei. Okay. Ois ollut joku överi, että toi seinä hajoo ja se jätkä kuolee, jos ois ollut hieno. Ai! No! Okei, se kuoli silti. Siisti. Okei. Noin. Ei hitto, näitä tyyppejä onkin... Siis mä luulin, että mä en kato muistan yhtä, että hissi pitää laittaa päälle. Ah. Hetkinen, viekö tuo? Okei. Mä muistin vaan, että se on se johtaja hengiltä ja sitten hissi ja menoks. Kukkuluru. Hei. Dead. Sit tänne vaan. Kyllä me kaikki tässä vaiheessa jo tietää, miten tässä tulee käymään. Ei saa! Eikö niitä ole vai eikö ne vaan vastaa? No siellä on taas yksi. You heard something. Tämä selvä. Olisiko tää kenttä nyt viimeinkin tässä? Oisko se? Please. Please. I say please. Oh, ja se oli siinä. Vihuhu. Niin ei mennytkään kuin puoli fucking tuntia. Okei, hyvä, tässä ei näy monta kertaa mä kuolin. Nimittäin se oli monta. No. Mä seivaan tähän. Ja huomenna tulee viimeinen sessio. Viimeinen. Ja se on sitten siinä. Walkthrough, mikä on kestänyt sen melkein vuoden. Kun oli semmonen semipitkä tauko siinä yhdessä vaiheessa, niin kuin varmaan muistatte. Mutta hei, toivottavasti tykkäsitte. Ja pysykää kanavalla, koska viimeinen osa tulee huomenna. It's gonna be sweet. Morjes!